Kiitoksia. Mukava olla täällä ja ihanaa kesän alkua kaikille. Me ollaan Game Over Continue-hankkeesta Kuopiosta ja meidän hankkeen tavoitteena on vahvistaa osallisuutta ja hyvinvointia pelitoiminnan avulla. Ja meidän hanke starttasi tuossa viime vuoden lokakuussa ja tämän vuoden loppuun toimitaan, eli tämmöinen lyhyt rykäisy on kyseessä ja Euroopan sosiaalirahaston tuella sitten tätä pilotoidaan tätä meidän toimintamallia. Tässä on vielä meidän tavoitteista tarkemmin. Eli todellakin halutaan vahvistaa nuorten toimijuutta ja osallisuutta tämmöisen ryhmämuotoisen ohjatun pelitoiminnan avulla. Ja ollaan tähän toimintaan saatu mukaan 16-29-vuotiaita nuoria. Siellä on osalla työttömyyttä, osalla ei ole koulutuspaikkaa. Osa on koulussa, mutta nämä opinnot on jostain syystä vähän katkolla. Siellä on esimerkiksi paljon tällaisia sairaslomalla olevia nuoria. Ja sitten on myöskin ollut esimerkiksi kuntouttavassa työtoiminnassa olevia nuoria. Eli kaikkia näitä nuoria ehkä yhdistää sellainen tilanne, että he pohtii paljon sitä, että miten tästä eteenpäin. Heillä saattaa olla aika rankkojakin kokemuksia siellä taustalla ja ollaan haluttu sitten heille tarjota tämmöistä mukavaa yhdessä tekemistä heille mielekkään asian äärellä. Ja meidän tavoitteena on vahvistaa näiden nuorten sosiaalista hyvinvointia ja toimintakykyä, jonka kautta heillä on sitten, tai heillä olisi sitten enemmän voimavaroja palata sinne opintojen pariin tai työelämään. Ja ollaan myöskin haluttu tarjota heille semmoista kipinää ja innostusta miettiä sitä omaa tulevaisuutta, koska monella on myös semmoinen tilanne, että he ei oikein niin kuin tiedä, ketä he on, mitä he haluaa. Tietysti se on ihan yleistä meille kaikille jossain vaiheessa elämää, mutta etenkin näillä nuorilla niin kuin on aika kipeässäkin vaiheessa jotenkin nämä pohdinnat. Ja halutaan, että meidän toiminnassa nuoret on semmoisia aktiivisia toimijoita, eli he pääsee tekemään paljon asioita ja vaikuttamaan tähän ryhmän toiminnan prosessiin ja siihen, että mitä tehdään ja millä tavalla. Ja nuoret on päässyt myös oppimaan uusia taitoja tämän tekemisen kautta. Tärkeänä tavoitteena meillä on myös saada uutta tutkimustietoa näistä pelaavista nuorista ja Samu kertoo meille tästä sitten myöhemmin vähän lisää. No mistäs näitä pelaavia nuoria sitten ollaan löydetty, ja etenkin kun meidän tavoitteena on etsiä tämmöisiä nuoria, jotka on ehkä jääneet sinne kotiin pelailemaan ja eivät ole hirveästi minkään tällaisten virallisten toimenpiteiden piirissä, niin se on ollut semmoinen aika haastavakin tehtävä, mutta onneksi meillä on löytynyt konsteja ja yhteistyökumppaneita. Esimerkiksi tällainen työpajatoimija täällä, kun Elävä säätiö on jeesannut meitä, me ollaan jalkauduttu sinne nuorten starttipajalle. Lisäksi TUVA-koulutus on meitä auttanut ja tässä markkinoinnissa. Ja ollaan myöskin järjestetty pieniä tällaisia tapahtumia, jossa ollaan sitten kerrottu meidän hankkeen toiminnasta. Mutta sitten meillä on myös yksi semmoinen tosi toimiva konsti ollut tästä, missä ollaan saatu nuoria mukaan, ja Samu, saat kertoa siitä vähän enemmän. Joo, kiitos paljon Nina-Elisa. Joo, mä oon tosiaan Itä-Suomen yliopistolta liikuntafysiologian väitöskirjatutkija, ja mä oon ollut tässä hankkeessa nyt mukana, ja tässä just se, mitä Nina-Elisa tuossa jo aloittelikin, niin meillä on ollut tämmöinen, että me ollaan vähän niin kuin etsivää työtä niin sanotusti tehty, että me ollaan menty näihin tämmöisiin niin kuin striimeihin mukaan, mitä esimerkiksi Twitchi kanavalta löytyy, niin me ollaan menty sinne mukaan katteleen sinne, että minkälaisia pelejä niin nuoret pelailee ja sitten seuraa striimissä. Ja sitten mä oon esimerkiksi tässä kuvassa niin Among Usia, niin oon pelailemassa sitten näiden nuorten kanssa, ja sitten tällä tavalla ollaan sitten rekrytty osallistuja mukaan nuoria tähän meidän hankkeeseen, niin sillä mielellä, että me niin kuin mennään sinne missä nämä on nämä meidän nuoret sitten on. Kyllä. Joo. Meillä on ollut tässä kumppanina yksi semmoinen paikallinen striimaaja, jonka kanssa on tehty sitten yhteistyötä, ja hänen striimeihin on päästy sitten vierailijoiksi. Ja Samu on siellä pelannut ahkerasti Among Usia ja CS:ää ja ottanut välillä vähän osumaan, mutta ei se mitään.
mitäpä Samu ei tekisi hankkeen puolesta. Ja, kaikki uhrataan. Kaikki uhrataan. Niin, kyllä. Ja sitten minä olen esimerkiksi ollut siellä chatissa jututtamassa nuoria ja kertonut meidän hankkeesta. Ja sitten ollaan saatu sieltä houkuteltua porukkaa mukaan ja Puskaradio on hoitanut loput. No, sitten kun meidän toiminta on päässyt käyntiin, niin ollaan koottu tämmöisiä 4-6 hengen ryhmiä. Eli ollaan haluttu pitää nämä ryhmät pieninä sen takia, koska halutaan panostaa myös tämmöiseen yksilölliseen kohtaamiseen. Monet nuoret on myös ihan toivonut myöskin kahdenkeskisiäkin tapaamisia meidän ohjaajien kanssa sitten, että ovat halunneet jutella joistakin oman elämänsä asioista ja ollaan sitten tarjottu jeesiä aina tarpeen mukaisesti. Ja meidän ohjaajina toimitaan siis myös hanketyöntekijät, jotka ollaan aika erilaisilla taustoilla, niin kuin jos ajatellaan koulutusta ja työkokemusta, mutta kaikilla jotenkin niin kuin yhdistyy tämä kiinnostus tähän pelikasvatusteemaan. Lisäksi ollaan hyödynnetty, puhutaan siis mentoreista, tämmöisiä 30-vuotiaita nuoria, nuoria aikuisia, ketkä on halunnut tulla meidän toimintaan mukaan, mutta eivät voi olla niin sanottuja virallisia osallistujia, mutta ollaan otettu heidät mukaan ja ohjaamaan tätä toimintaa. Myöskin nämä nuoret itse ovat päässeet ohjaamaan, jos heillä on jotakin erityisosaamista jostakin asiasta. Esimerkiksi yksi meidän nuorista veti muille tämmöisen LOL-oppitunnin, kun siellä porukka halusi oppia pelaamaan lolia, niin sitten muistin, että yhdellä nuorella on ihan tosi hyvää osaamista siihen ja pyysin häntä sitten vetämään sen kerran. Ja sitten meillä on ollut tapaamisia noin viikon välein, 2-3 tuntia kerrallaan riippuen siitä, että mitä ollaan puuhailtu. Ja ollaan kokoonnuttu kaupungin keskustan nuokkarilla Kulttuuriareena 4-4, joka on tuossa ihan Kuopion keskustassa, että se on silleen helposti saavutettava tila. Ja siellä on paikallisen yhdistyksen Savon diginatiivien tämmöinen kerhotila, jossa oli valmiina ja tosi hyvät pelilaitteet ja tämmöinen ympäristö. Tämä kuva on sieltä meidän kerhotilalta ja tässä on yksi meidän nuorista, sitten, joka antoi luvan julkaista tämän kuvan. Tässä vielä esitelty tarkemmin sitä, että mitä kaikkea ollaan tehty siellä meidän toiminnassa. Hyvin monenlaisia asioita, niin kuin näette. Ja hyvin tärkeässä roolissa on ollut ihan myöskin tuo tuommoinen höntsäily. Eli ollaan pelattu yhdessä, juteltu pelimaailman ilmiöistä. Mutta on jokaiselle kerralle joku semmoinen tietty teema ja meillä on ollut myös vierailijoita mukana. Ja punaisena lankana tässä on kulkenut tuo pelitapahtuman toteuttaminen. Eli jokaisella kerralla ollaan pysähdytty suunnittelemaan pelitapahtumaa, joka meillä oli viime viikolla. Kohta kuulette siitä lisää. Ja sitten sen lisäksi on ollut näitä muita asioita, mitä on tehty. Ja Samu, voisit kertoa siitä, minkälaisia juttuja sä oot vetänyt siellä meidän kerhokerralla. Ne on ollut aika kiinnostavia. Joo, meillä on ollut oikeastaan kahdenlaista erilaista tämmöistä, niin tässä näkyy tuo pelaajan hyvinvointi, niin tässä on esimerkiksi ollut mulla tämmöisiä niin kuin, pieniä tunteja tai tämmöisiä höpöttelyhetkiä, missä ollaan niin kuin keskusteltu näiden nuorien kanssa niin kuin hyvinvoinnista, eli niin kuin liikunnan määrästä ja sitten esimerkiksi liikunnassa mä oon yrittänyt sitä tuoda vähän niin kuin silleen, että millä tavalla se liikunta niin itse asiassa se niin kuin parantaa pelaajan niin kuin taitoja, esimerkiksi pelaajan niin kuin tarkkuutta niin kuin jossain pelissä esimerkiksi, niin tämmöinen tutkimus oli League of Legendsissa, missä oli tämmöinen 15 minuutin niin tämmöinen liikuntatuokio ja sitten oli 15 minuutin lepo ja sitten ne katsoi, että miten se vaikuttaa niin kuin tähän League of Legendsin pelaamiseen ja 75% nousi tarkkuus siitä. Niin tämmöisiä esimerkiksi on yrittänyt esittää, että hei, että liikunta on itse asiassa erittäin hyvää niin kuin myös pelaajille, että se parantaa teidän kykyä. Mutta myös ihan muutenkin, että se on hyvää muutenkin se liikunta esimerkiksi tälleen näin, että toimintakyky paranee ja sitten työllistymismahdollisuus kanssa paranee sillä, että kun saa liikuntaa ja sellaista rutiinia siihen elämän toimintaan. Mutta niin sitten meillä on myös tuolla Humealabralla, niin mikä on tämmöinen niin kuin laboratorio tuolla Itä-Suomen yliopistolla, missä on niin kuin ihmisen liikettä niin kuin analysoidaan erilaisilla laitteilla. Ja sitten on ollut tämmöisiä, missä on nämä osallistujat on päässyt sinne
tutkailee ja ihmettelee ja kokeilee niitä laitteistoja, että millä tavalla niillä laitteilla sitten voidaan tutkia niin kuin ihmisen liikuntaa. Kyllä, nämä on ollut todella semmoisia kiinnostavia paikkoja vierailla ja sellaisia ihan uusia ympäristöjä näille nuorille, ketkä on osallistunut. He on ollut kyllä ihmeissään, että mikä ihme mesta tämä on. Ja ollaan myöskin käyty tuolla Savoniaan, joka on meidän hankkeen päätoteuttaja, niin XR-centerillä tutustumassa sitten uuteen tämmöisen VR- ja AR-teknologiaan. Ja siellä on monelle tullut myös ajatuksia siitä esimerkiksi jatkokouluttautumisen mahdollisuuksista, että tiedetään, että muutamat on sitten hakeutunut esimerkiksi Savonialle opiskelemaan tietotekniikkaa. Ja tosiaankin tuo hyvinvointiteema on haluttu pitää tässä mukana, mutta ei tavallaan sillä tavalla väkinäisesti, vaan pyritty tuomaan sitä osana tätä pelaamisharrastusta. Ja pelaaminen on pidetty tässä niin kuin ytimessä hyvinkin vahvasti. Tosiaan meidän keväällä pyörineet ryhmät toteutti sitten yhteistyössä viime viikolla tuommoisen lanitapahtuman. Me pidettiin tämmöiset sisäpiirilanit, eli sinne niin kuin tuli ainoastaan meidän hankkeen nuoret, ja he sai sitten ottaa yhden tai kahden kaverin mukaan. Ja nuoret suunnitteli ja toteutti tämän tapahtuman itse, ja tietysti me avustettiin sitten asioissa. Mutta se oli sillä tavalla mukava keino lisätä sitä osallisuuden kokemusta myöskin tässä prosessissa, koska jokaiselle löytyi jonkinlainen tehtävä. Jokainen pystyi osallistumaan niiden omien voimavarojensa ja osaamisensa mukaisesti ja pystyi myös oppimaan uusia asioita halutessaan. Et esimerkiksi tuossa LANI-tapahtumassa niin on tosi hyvä mahdollisuus oppia vaikka sitä verkon rakentamista. Ja sitten niin kun löytyi kumminkin ihan myös semmoisia helpompiakin tehtäviä, että jos koki, että ei niin kuin halua lähteä liian vaativiin tehtäviin heti, niin siellä oli esimerkiksi pöytien kantamista, tai sitten pari nuorta niin kuin kertoo, että he kokkaa laneille ruokaa, eli meillä oli siellä niin kuin lounas ja päivällinen ja aamiainen sitten nuorten valmistamana. Sitten sinne tehtiin myös online-turnaus, jossa oli omia asioita taas opeteltavana, että miten vaikka Faceitissä teet tuommoisen turnaustapahtuman, ja markkinointikin on tärkeä teema, siinä näkyy alhaalla nuoren suunnittelema mainos sitten tuohon turnaukseen. Eli tuo pelitapahtuma sisältää niin paljon sellaisia erilaisia elementtejä, että sieltä löytyy kyllä kaikille tekemistä taitotasosta riippumatta ja voimavaroista riippumatta, ja niistä taidoista, mitä tässä oppii, niin on hyötyä myöskin sitten ihan työelämässäkin. Sitten Joo, mä voisin tästä nopeasti, tähän voi pistää tosi paljon aikaa, mutta nyt on aika alkaa menee, niin yritetään päästä nämä pinhahkaiset tästä, mutta silleen, että tästä jää jotain käteen, niin tosiaan niin tässä hankkeessa on mukana ollut tämmöisiä fysiologisia mittauksia kanssa, ja sitten on ollut myös tämmöisiä niin kuin, psykososiaalisia mittauksia myös, ja psykososiaalisissa mittauksissa on ollut ideana se, että katsotaan, että minkälaisia onko masentuneisuusoireita tai sitten, että onko minkälainen verkostoituminen tällä henkilöllä on, että onko se verkostoitunut enemmän niin kuin, niin kuin pelien sisällä tai joiden kanavien sisällä, vai onko se sitten tälleen, että face-to-face meetingejä niin kuin olisi kanssa, että missä se verkostoituminen on. Mutta tosiaan niin tästä fysiologisista mittauksista, niin tässä on tämmöinen sykevälivaihtelu, en tiedä kuinka aika tuttu alkaa olen nykyään, mutta siis sydämen autonomisen hermoston toimintaa tutkitaan, ja täällä on niin kuin stressi-indeksinä toimii, että sitä aamuisin mitataan ja katsotaan, että miltä se stressilukemat näyttää, ja sitten niitä myös sitten verrataan niin noihin unimittauksien kanssa, että heillä on tämmöinen kiihtyvyysanturi, tämmöinen niin kuin mittari, mikä näyttää kellolta kädessä, ja siinä myös näkyy tämä aktiivisuusmäärä, että paljonko ihmiset liikkuu, minkälaisia ne liikkumistottumukset on, ja sitten tämä kello myös arvioi sen, että milloin tämä henkilö on mennyt esimerkiksi nukkumaan ja minkälaista se unen laatio on. Niin näitä arvioita on sitten niin yhteensä katsottu ja miltä ne niin kuin sitten näyttäisi. Nyt tällä näyttäisi, että alkuun mittaukset, että meidän loppumittaukset ei ole vielä tullut, mutta aika hyvin
tämä aktiivisuus on silti näillä meillä osallistujilla, vaikka tosi paljon pelailee ja näin, niin hyvin liikkuu, mutta unirytmi on aika huono. Mutta se yleensä riippuu se unirytmiin huono, että se uni on huono, niin se yleensä sitten niin siellä on muitakin tekijöitä, ettei se pelkästään sitä pelaamisesta ole. Että se voi olla, että on työasioita tai muita asioita, mikä siihen vaikuttaa. Mutta sitten tosiaan tämmöinen haastattelu, missä on niin kuin psykososiaalinen haastattelu on ollut mukana, missä kysytään sitten näitä asioita, mitä tässä bullet pointissa näkyy, mutta sitten meillä on ollut tämmöinen myös, missä annetaan henkilölle niin kuin palaute näistä mittausarvoista, sykevälivaihteluista ja näin poispäin, että miltä ne näyttää, mutta idea on ollut se, että siitä heräsi enemmän semmoinen kiinnostus tälle henkilölle keskustella sitä palautteesta, eikä anneta tämmöistä niin kuin valistusta tai että nyt täytyy liikkua enemmän tai nyt täytyy nukkua paremmin tai näin, että enemmän semmoista, että se kiinnostuminen niin kuin heräisi siitä omasta niin kuin liikunnasta ja prioriteetti ykkönen tosiaan olisi, että näille henkilöille olisi sitten kuin tärkeää, eikä se, että me saadaan tutkimusdataa niin pois niin kuin enemmän. Mutta idea on se, että haluttaisiin osoittaa näillä objektiivisilla mittareilla sitten, että tästä hankkeesta on niin kuin hyötyä sitten henkilöille. Mutta mä lopetan nyt tölöttämiseen. Kiitos, mutta tämä on kyllä tosi mielenkiintoinen kokonaisuus tämä tutkimusosio on ollut tässä hankkeessa ja tuonut just nuorille paljon semmoisia ahaa-elämyksiä myöskin siitä, että miten itsestä kannattaa pitää huolta. Mut joo, tähän on vielä tiivistetty, että mitä niin kun on tarkoituksena, että jäisi käteen tästä hankkeesta. Ennen kaikkea niin kun nyt ollaan jo huomattu se, että monet nuoret on rohkaistunut lähtemään kotoa liikkeelle tapaamaan muita ja siellä on saatu uusia kavereita ja on uskallettu kohdata myös niin kun vieraita ihmisiä ja uskallettu ruveta juttelemaan heidän kanssa, tekemään yhdessä asioita ja siellä on sitten tosiaankin päässyt verkostoitumaan ja ehkä niin kun saanut jotakin uusia ajatuksia siitä, että mitä voisi vaikka lähteä opiskelemaan tai minkälainen ala voisi olla itselle kiinnostava. Ja meidän yhteistyökumppaneiden kanssa ollaan kokeiltu näitä pelitoiminnan mahdollisuuksia ja pyritty mallintamaan sitten heidän käyttöön sopivia ratkaisuja, miten he voi hyödyntää pelitoimintaa omassa työssään tai esimerkiksi siellä työpajatoiminnassa. Ja nuoret on päässyt oppimaan paljon uusia taitoja, joista on heille hyötyä myös sitten työelämässä. Et sekä tämmöisiä teknisiä digitaalisia taitoja, mutta myöskin ihan sitten niitä sosiaalisia taitoja. Miten vaikka toimit ryhmässä, miten saadaan ryhmässä joku tavoite maaliin. Ja tällaisia onnistumisen kokemuksia on pyritty tarjoamaan nuorille, että kaikille tulisi semmoinen hyvä mieli tästä toiminnasta. Se on ollut varmasti se kaikista tärkein juttu. Ja myöskin uutta tutkimustietoa tullaan saamaan tästä ryhmästä, josta on aika vähän lopulta sitten sitä materiaalia olemassa. Ja tässä syksyn aikana sitten, kun hanke lähenee loppuaan, niin olisi tarkoituksena sitten toimintamallia saada sitten ihan semmoiseen visuaalisesti esitettävään muotoon, joka laitetaan sitten jakoon teille kaikille tuolla pelikasvattajien verkostossa ja muuallakin. Tässä on vielä tämmöinen pieni esimerkki siitä, ihan mitä konkreettista tästä jää käteen nuorille. Eli kaikille, jotka on osallistunut toimintaan, niin on jaettu tämmöinen digipeliosaaja-osaamismerkki. Ja nuoret on itse siis suunnitellut ton merkin grafiikan. Eli tällä merkillä nuori voi osoittaa tällaista, että hän on ollut kiinnostunut tämmöisestä toiminnasta ja ollut aktiivisesti siinä mukana ja on perehtynyt tietynlaisiin teemoihin, mitä tuossa sitten luetellaan tarkemmin. Tätä voi hyödyntää esimerkiksi CV:ssä tai opinnollistamisessa. Lyhyesti vielä tulevaisuuden ajatukset. Ensinnäkin se, ollaan huomattu, että myös aikuiset nuoret tarvitsevat pelikasvatusta. Se on vaan vähän erinäköistä kuin niiden pikkusten tai teinien kanssa. Ja ollaan huomattu myös se, että pelitoiminta on tosi varteenotettava keino ehkäistä syrjäytymistä. Tätä on myös Ruotsissa nyt kokeiltu jengiytymisen ilmiön ehkäisyssä. Ja tarvitaan lisää yhteistyötä meidän kaikkien pelikasvattajien ja pelitoimintaa kehittävien ihmisten välillä. Ja tätä aiotaan nyt sitten
kovasti viedä eteenpäin. Meillä on haaveessa tämmöinen valtakunnallinen pelikasvatus- ja pelitoimintahanke. Ja tässä syksyn aikana sitten ollaan tein yhteyksissä ja katsotaan, minkälaista yhteistyötä saataisiin aikaiseksi.